eräliirrossa. Mä ei oo balanssissa. Painaa vähän. Tulla kyytiin. Matkustajia. Taksi on paikalla. Tuulijärvellä. Meni yötä. Mätsärin reissu nyt aloitettu. Me tänään ajettiin Tampereelta aika pitkä matka. Saavuttiin tuossa jonnekin porretusajan viereen ja siitä sitten kiikutimme kanoottia jo muutaman kantoreissun yli. Ja pääsimme ihan mukavaan leiripaikkaan, jossa makkaranuotio valmistuu. Sitten nukkuma ja huomenna ehkä vähän myöhemmin herätään kuin tänään. Koska hyvältä suunnitelma. Monta päivää edessä vielä. Onpa keksii, mihinkä suuntaan lähtee. Mehän katsottiin vähän tuossa, että lähdettäisiin sinne ikään kuin tämä, mikäs lompolo tämä nyt oli, Sollu. Sollomuslompololta, Sollomusjärvellä ja sitten sieltä Kantapääjärvien kautta meikäläisen nimikkojärvelle. Peten Harrijärvi. Siellä kalastellaan niin kauan, kunnes meikäläinen saa. En tiedä, onko siellä harria, mutta niin. Täytyy katsoa sitten. Kyllä. Mä nyt syön tästä pannolta, kun en jaksa kellautasta. Aha! Onkohan tää... Mutta alkoi tuntua, onko tää ystävämme hauki. En tiedä, se vähän vetäisi, mutta katsotaan, mitä sieltä löytyy. Tällainen. No. Tällainen kaveri. Siis. Hän pääsee kyllä jatkamaan matkaa. Joo. Tämä on ihan hieno. Siis. No, piti se risun haukikin saada. Katsari hauki. Vibraksi. Heti ottikin. Vähän isompi kuin viimeksi, mutta ei taida olla mikään kovin iso. On se. Komea. Nopeasti alkoi nämä kalastukset, kun heti toisella heitolla tuli jo pikkuharjusta. Ja Pete tuossa nyt tempas vielä lopuksi ihan yhden kunnon kokoisen. Koitettiin saada toistakin, mutta ei tullut kuin iso hauki. Tehdään tästä yhdestä harjuksesta graavia ja syödään sitten ruisleivän päälle joskus myöhemmin. Katsotaan miltä harjus maistuu graavattuna. Huomenna asia. Se on vähän kirkastunut. Se vähän vaihtelee. Välillä on kirkkaampaa. Mikä täällä soi? Haukireikki. Haukireikki. Sari tarjoaa maastopukuisia. No se taistelee. No, ei se antaudu. Hyvän kokoinen harjus. Ruokakala. Kaveri lähti menemään.
tulepas nyt. Ihan iso. Nippa. Semmonen halli. Ei muuta kuin kippis. Kippis. Hyvää harjusta. Kyllähän se maistuu. Joo, oli pitkä päivä, vaikka ei nyt ihan matkallisesti kauheita siirtymiä, mutta kyllä sitä venettä tai kanoottia aika paljon sai kuljetella eri tavoilla. Veneportaita pitkin, jotka nyt on aika viimeisillään. Joo. Kauttaalta on kyllä huonossa kunnossa. Joo. Kyllä ne auttaa enemmän vielä jonkun verran, mutta ei ne muutaman vuoden päästä kyllä varmaan enää toimi. Näinpä. Eka yksi päivä tässä nyt takana. Pari syötävää harjusta, muutamia pieniä, hemmet isoja haukeja, jotka nyt sinänsä oli ihan kiinnostavia, vaikkei nyt enää ruuaksi niitä otettu kuin muitakin. Kalojen koko on ihan hyvä sille, että 3-4 kiloista hauet ja 43 ja 49,5 senttiset harjukset. Eiköhän tässä vielä isoihin törmätä. Nyt pientä iltapalaa tässä on. Hirveä. Puoli kiloa, onko se nyt vasannut jotain ulkovilettä ehkä? Onko ulkovilettä varmaan. Hirveän. Joo. Kiitoksia vaan kotopuolen. Joo, isälle terveiset. Isälle terveiset. Meillähän on täällä pyykinpesukone mukana. Se on hyvä. Pesuohjelma valmis. Kiitoksia. Aloitetaan tänään pienellä kanootin siirtohommilla. Vietin tuossa taas tavarat kuten aikaisemminkin ja haetaan nyt sitten kanootti näitä veneportaita pitkin, jotka on vähän jo kulahtaneet. Eli vaihdamme Kantapääjärveltä Saarijärvi, Peten Harrijärvi, pieni Tuulisjärvi ja ehkä Tuulisjärvi. Katsotaan nyt, että missä tänään päädytään olemaan. Ready. Mutta kun vähän taas pientä matkan tekoa. Thank you.
esteitä tässä. Marjus. Ahventa lounas ruuaksi. Joo, ihan hyvät on tullut. Yksi harjus tuolla onkin valmiiksi perattu. Päästään syömään. Jes. Heräkeittiössä tällä kertaa Antti. Mitäs meillä tulee? Eka poistetaan tässä näitä ahvenia, mitä tuli tänä aamuna. Sitten tuossa on eilistä ja tämän eilisiltasta ja tämän päivästä harjusta vähän siihen lisäksi, että ei jää nälkä. Niiden kaverina on tuossa ranskalaiset paistettu jo valmiiksi odottelemassa ja voita ja suolaa reippaasti. Sehän kuulostaa hyvältä. Tämä on varmasti hyvä. No, onko se valmista? Ottaa oikein hattu päästä pois, kun on niin hyvä. Joo. Kyllä toimii. Tuoretta ja vasta paistettua. Ja... Fish and chips. Tämä on okei. Vähän ahdas väli tässä. Voidaan vaihtaa kumpparit ja hypätä pois tuosta. Mä teen niin. Hyvin meni. Ja siinä aika kivikko. Päästiin kuitenkin. Järvelle enää kauhean hankala tästä. Joo, mä lähdin mennä tuossa yhtään jonkun paikkaan. Joo, me voin mennä sinne sitten, menee vähän myöhemmäksi, mutta vaan huomenna sitten vähemmän siirtymistä. Tällaisella lähdetään kokeilla. Joo, katsotaan. On kyllä, eli kun tuli pikku tuuli järvelle, niin alkoi tuulemaan niin nimensä verran. Ready? Yes, mä tulin tosta kiveltä. Ihti, ketterästi kyllä siihen menoksi. Järvi. Katsotaan leiripaikka täältä ja mahdollisimman kaukana muista kävijöistä. Sitten mietitään huomista.
tänne Tuulijärvelle nyt on päästy ja matkahan tuli, ei mitään vauhtia pietty, mutta ei tässä kauan mennyt. Alle 2 vuorokautta. Niin tässä on kuitenkin aika paljon kerätty tähän matkan varrella, että kalasteltu haukea ja ahventa ja harjusta ja sitten on tehty hyviä ruokia. Se on joo, tää ei ollut mikään semmonen kiirehtimisreissu, mutta silti tuntuu, että paljon on ehtinyt. Joo. Tämä on mukava, kun on tässä paikalla jo ja päiviä on jäljellä vaikka kuinka. Huomenna en tiedä vielä, mitä me tehdään. Onko se niinku uistelua vai pistoa vai tuonne niinku idän suuntaan. Kanoottia nyt sinne ei lähdetä kuljettaa enää tuon Tuulispään ylitse, mutta kyllä sitä tässä järvellä voi käyttää. Mm. Eikä edes tuonne Rovijärven suuntaan. Tästä pitkä matka on, mutta jos sinne päin lähdetään, niin varmaan sitten rinkan kanssa. Nyt on perjantai-aamu. Olemme Tuulijärven rannalla ja lähdemme kohta kokeilemaan vetouistelua kanootilla. Eilen tähän päädyttiin ihan hyvissä ajoin. Ei ollut kello tasolla 8-9 aikaa, kun oli leiri pystyssä. Ja siinä sitten sen päivällisen jälkeen pitkät yöunet, että sai vähän levättyä näiden siirtymäpäivän jälkeen. Nyt on todennäköisesti meidän leiri ainakin pari yötä nyt samassa paikassa, niin ei tarvi hirveästi sen suhteen stressata. Otetaan lounaskamat mukaan varulta, jos tulee vähän pitempää tuolla oltua, mutta sitten sen siinä lennossa keksitään, että mitä tehdään. Veto uisteltiin tuossa aamupäivällä. Ei ollut oikein tänään tapahtumia. Vähän poikkeuksellista, kun oli tottunut edellisenä päivänä, että sieltähän tulee saman tien jotain, mutta nyt on ollut hiljasta. Joo, ei ole rautuja vielä löytynyt. Otetaan pieni ruokatauko. Ehkä tästä heitellään vähän sen ja tai itse asiassa syötiinkin jo ennettu jälkiruokakahvit menossa, niin jatketaan sitten vähän pienen tauon jälkeen. Tässä mihinkään oikeastaan kiire ole. Näinpä. Maisemat on komeita. Ei ole kyllä täällä päin noita muita ihmisiä ollutkaan. Että huomattavasti rauhallisen pitää päätyä kuin toi etelä. Sille, että ollaan valmiina lähdössä, lähdetään tuohon myötätuuleen vähän sen. Muistellaan toi, mä leenän tästä sitten meidän ympäri. Laskeudun sen takas tähän. Selvä peli. Tänään käytiin tuossa järven pohjoispäädyssä. Vähän kalasteltiin, mutta ei ollut kala onnea tällä kertaa, niin otetaan tuosta iltaruoksi sitten vähän tortilloja. Joo, tortillat kyllä on ihan hyviä. Siinä on vähän viimeisiä tämmöisiä erikoisempia ruokia, mitä meillä alkaa olemaan. Ja sitten täytyy toivoa, että kalaa tulee paremmin kuin tänään. Olen tässä nyt pari hyvää päivää putkeen, mutta tänään nyt tuli ensimmäinen kalaton
Joo, se on tää Tuulijärvi on niin iso järvi, että tässä rautua pitäisi olla, mutta ei ainakaan tänään löydetty, että missä nurkilla se pyörii sitten. Täytyy kyllä todeta, että tässä vähän on pientä erämään tuntua laskenut se, että tänään meni moottoriveneellä tyypit ohi, että huomenna voisi käydä vähän tuolla syvemmällä Vätsärissä katsomassa niitä rovipäätä, rovijärvejä ja näitä semmoisella pitkällä päiväreissulla. Joo, jätetään leiri tähän näin ja käydään kevyen kantamusta kanssa siellä vähän katselemassa, että miltä näyttää maisemat Vätsärissä siellä. Tänään on ollut aika tämmönen rauhallinen aamu. Ei hereilty tai noustu ylös kovin aikaisin sieltä teltasta, kun vähän tämmöstä kun sadetta on ollut koko ajan. Siinä oli hetkellinen semmonen kirkkaampi kohta, noin tunnia, ja paistettiin sinne ihan rauhassa letut aamupalaksi ja syötiin ne. Nyt sitten lähdettiin kelistä huolimatta tekemään pistoa tonne syvemmälle Vätsärin suuntaan. Rovipäälle katsotaan, jos päästään, ja mikäli keli nyt ei mikään kaatosateeksi muutu, niin siellä varmaan käydään. Kyllä herran syvyyttä taitaa löytyä. Tämä nyt voi sanoa, että on oikein erämaajärvi. Täällä ei varmaan vastaan tuu kukaan. Tässä ei nyt päädytty ihan rovipäälle asti, kun tuossa katsottiin, että on niin sumuinen keli ja sateinen, ettei sieltä nyt varmaan ihan kauhean kovat maisemat avaudu. Syötiin lounas ja lähdettiin vähän takaisin päin rantoja pitkin. Eteen meni tuolla jossain jo kalassa paljon edelläpäin. Itse tässä keskityin vähän valokuvaushommiin. Yllättävän kaunista maisemaa. Vaikka nyt on ihan täysin harmaa keli. Vähän sataa, mutta joku tässä on semmonen. Tätä on vaan nättiä. En oikein usko, että se nyt välttämättä kameralle niin kauhean hyvin tallentuu, mutta itse ainakin tykkään tästä.
Joo, tuli tänään käytyä tuolla Isoravinjärvellä, niin kuin tuossa nyt on varmaan aikaisemmillakin videolla jo todettu. Ja hyvin oli märkä päivä, kun vettä tuli koko ajan. Nyt sen tää taukos. Eipä se haitannut millään tavalla, että ihan kiva reissu siitä tuli. Joo, kyllähän tuosta vähän matkaa tuli. Jätettiin basecampi tähän ja otettiin vaan kalavehkeet mukaan ja lounastarpeet ja painettiin tuonne isolle Ravijärvelle. Ja kyllä siinä pipoa täytyy nostaa niille, jotka kanootin vielä tuosta roijaa. Kuitenkin onko siitä 1.5 vai 2 kilometriä välimatkaa. Ja siellä vähän kiviä näkyy, missä tuota maalia oli jäänyt. Niin jotkut hurja päät on kanootinkin sinne vienyt. Joo, se on ihan vähän hankalampi yläväkeä kivikkoista polku. Joo, tarvii kyllä suomalaista sisua semmonen. Ihan kiva reissu oli. Ja kalaa ei, pari pientä taimenta siellä näkyy, mutta kävi tökkimässä viehettä, mutta ei mitään isompia ruokakaloja nyt tullut. Joo. Huomenna varmaan sitten aamusta ehkä vähän vaihtaa leiriä vaihtelun vuoksi toisiin maisemiin. Joo. Lähdetään vähän tuonne takaspäin. Mikä se oli järvi? Pahtareikäjärvelle päin. Joo. Tänään nyt sitten siirrytään pois tuolta Tuulijärveltä. Ei mikään kauhean kauas, vaihtaa vaan leiripaikkaa. Saatiin onneksi leiri purettu ihan silleen kuivassa aikaa. Etelä takastunut ja muuta. Nyt alkoi taas vähän ripottelemaan, niin menee tässä tämä päivä tavaroita kuljetellessa. Joo, tässä on mun mielestä paljon enemmän tämmöistä idyllisyyttä kuin tuossa Tuulijärvessä. Se on vähän turha iso tälleen melojalla. Näin on. Täällä ollaan pahtareikä järvellä ja leiripaikkaa katsotaan, tästä varmaan löytyy ihan mukava. Tuli täysin sateen jälkeen täysin tyynikeli ja tosi hienon näköinen tuo järvi. Se sammu nyt, että viesti meni jo tuossa. Tietävät missä ollaan. Lähdettiin nyt tekemään iltapäivällä pieni pisto tuonne Rupi joku järve suuntaan. En ihan tarkkaan muista nimeä. Ja nyt vaikuttaa siltä, että ilma vähän kirkastuu, niin itse vähän katson paikkaa, jos pystyisi taas vähän dronea lennättää. Sillä on ollut vähän laisesti kuvauspaikkoja, kun ei sitä ihan kauheassa sateessa viiti pistää ilmaa. Eiköhän täältäkin joku sen
kiva maisemaklippi sieltä löydy. Pete varmaan kiertelee noi pienemmät lammet kalastellen. Itse katson vähän ehkä enemmän kuvauspainotteisesti tämän reissun. Virveli kuitenkin on mukana, niin kokeillaan mitä tuota tulee. Rupisuolijärvi. Joo. En tiedä mistä on nimensä sanoa. No, ainakin jyrkät rannat, niin voi kokeilla vähän heittelyä. Mennäänkö me tuolta puolta? No mä ajattelin, että menee sitä vasenta tästä katsottuna. Vähän tähän kappaleen. Joo. Ehkä se on joku varasto tai sitten semmoinen vähän niinku tupatyyppinen, että täällä kuljettuja. Vaikea sanoa. Vanha se on. Ensimmäisen kerran sade vähän häiritsee meidän ruoanlaittoa. Joo, nyt ne on tähän mennessä osunut aina taukoa sen verran, että on saanut ruuat tehtyä, leirit kasattua ja ynnä muuta. Nyt joutuu vähän olemaan jo tarpialla piilossa. Ja nyt taas katsoo tuonne toisaalle tuota taivaan rantaan, niin eiköhän tää lopu kohta. Niin päästä ottaa tortillaan vähän. Eilen tuossa Tuulijärveltä hypättiin oikeastaan tosi lyhyt siirtymä tähän Pahtareikäjärvelle ja vietiin tää leiriä sillä ajatuksella, että tuossa kävis pistoa tekemässä, kalastelemassa ja kuvailemassa, niin kuin tehtiinkin, mutta sen jälkeen onkin ollut aika pelkkää sateenpitoa pitkälti koko ilta ja aamu. Joo, tuossa aika sade ropis sen verran aamullakin, kun herättiin telttaa vasten, että päätettiin vaan ummistaa silmään. Otettiin tämmönen rento aamu tässä. Nyt se sitten taukos ja varmaan tästä leiri puretaan ja siirrytään tonne Pätsikota järveen pitkin sitten. Joo. Takaspäin tonne Semekurittaa kohde. Joo, se on niinku tässä. Ei tarvitse pitkiä siirtymiä tehdä, että tehdään ne aina kun sade taukoa, puretaan leiri, että saa kuivana kamat ja siirtää le hitaasti edeten. Päivä muuttupi. Tehdään nyt tässä siirtymää tuolta Pahtareikäjärveltä, Patsikotajärveltä jotain sinne päin. Vietin jo kamat tästä etukäteen ja haetaan nyt se kanootti. Täytyy kyllä sanoa, että tämä pätkä on varmaan niin kuin vaativin. Ei niinkään matkasuhteen, mutta tässä on jyrkkyyttä aika paljon. Sinänsä ja ok reitti kulkee tuommoisen pikku lammikon kautta. Mutta sanotaan, että toiseen suuntaan en tätä ehkä halua sitä kanottia vetää, sillä tää on aika tiukka ylämäki kivikossa.
Joo. Se tuli tossa aika sujuvasti. Aamukaakaalla ja kahvilla täällä Kurtenjärvillä. Vai mikä Kurtenjärvi tää oliko? Joo, en muista tarkkaan mikään. Aurinkokin vähän pilkahdellut, ihan lämpimät kelit ollut tässä eilisenkin. Mm. Eilen oli lämmin, mutta nyt on aamu kyllä ollut aika varmaan kylmin tähän asti. Joo, nyt se veti taas tänään vähän viilemmäksi. Tänään ei nyt mitään kovin ihmeellistä. Tämä on viimeinen päivä, viimeinen yö tulee ja vastaan ja siirrytään lähemmäksi sitä porotettelun paikkaa, että sitten aamulla ei ole pitkä matka siirtää autolle kamat. Välissä käydään toi Sollomusjärvellä vähän kokeillaan vielä harjusta heitellä ja sitten on se Sollomuslombolo ja siitä sitten meneekin jo sinne poroerotusaidalle se pätkä. Paluumatkalla siis ollaan jo. Joo, ei tässä nyt enää ihmeitä tapahdu. On niin paljon tapahtunut kuitenkin reissun aikana, että ei enää oikein muista, että mitä tässä viimeiset päivät mennyt. Kanoottia kannettiin paljon metsässä ja eilen oli oikeastaan ensimmäinen päivä, kun oli todella lämmin. Ja täytyy kyllä siihen todeta, että olen ihan tyytyväinen, että on ollut viileät kelit, sillä vähänkin kun siellä teki jotain, niin alkoi pieni hiki tulla pintaan, niin metsässä, tyynessä, auringon paahteessa, kanootti kainalossa tai siis kannossa. Niin on ollut ihan viihtyisää, kun on ollut tämmönen joku 10-15 varmaan keskilämpötila, niin ei ole tarvinnut juuri sen puolesta valittaa. Joo, kelit on ollut kyllä mahtavat, että eipä tämän parempia voisi ollakaan. Että ei ollut hyttysiä eikä mäkäräisiä mitään ja sopivat lämmöt ollut, mikä täällä alan kuljeskella. Ja ei tai alla ruokakalle. Tää on varmaan jossain isomman kalan hampaissa tuo jäljet. Sen verran nyt alkoi tuulla, ettei tuosta uistelusta enää ollut kauheasti järkeä. Vähän turhan hankalaksi meni. Heiteltiin tuossa hiukan ja jonkun harjuksen siitä saatiin. Niistä ei kyllä ruokakaloiksi ollut. Nyt tähän tehtiin semmoinen päätös, että siirretään tänään jo nämä meidän tavarat kaikki autolle ja lähdetään siitä mökille tai johonkin. Se syy tähän nyt on se, että ollaan oikeastaan jo täältä niin reissulta kaikki kiva saavutettu ja nyt palataan jo niin vanhoille jäljille. Ja vielä sen lisäksi tuossa tulee sääennusteen mukaan illaksi ja koko huomiseksi päiväksi pelkkää vesisadetta, niin on mukava saada tavarat kuivana kyytiin. Syödään vielä lounas tuossa jossain kivassa paikassa ainakin ja hiljalleen siirrytään kotia kohti. Mikä tää lätäkkö oli nimeltä? Sollomuslompulo. No niin, tässä ollaan Sollomuslompulo tulipaikalla. Se pistikin tuuli aika navakaksi tuossa ja sen verran saatiin tuota kenttää, että katsottiin, että tässä alkaa pari päivää tulemaan vettä aika reippaasti, niin päädyttiin Antin kanssa siihen tulokseen, että eiköhän me laitetaan vähän spurttivauhtia ja lähdetään tästä pikkuhiljaa jo poispäin kotia kohde. Joo, kyllä tämä reissu on ollut mukava ja kaikkia on ehtinyt tekemään jo niin paljon, että tämä on ihan hyvä päätös tälle. Vielä tässä syvää lounaat ja katsotaan sitten autoa kohti. Joo, kaikkea on kyllä kerätty kokeilemaan. Ja
kalojakin tuli ihan mukavasti harjuksia tuossa vielä palumatkalla. Se vähän kelit oli oikeastaan ihan superit. Että... Superkelit, ei ollut niin kuuma eikä kylmä. Joo. Kalat painottuu aika pitkälti, että ne tuli ensimmäisinä päivinä sitten tässä ihan lopussa. Että välissä ei oikein syöntiä ollut. En tiedä, oliko meissä vai missä vika. Joo, silloin kun oltiin tuolla Ylängöllä, niin ei rautua löydetty. Että se oli aika kyllä karuja lätäköitä, mitä kokeiltiin. Että siellä varmaan sitä rautua olisi ollut sitten, tai muut kalat ei varmaan siellä enää selviäkään. Mutta. Ja tämä Vätsäri on kyllä kiva paikka. Täällä on semmoista omaa viehätystä karua metsää, vanhaa metsää. Se, mikä nyt yllätti viime vuotiseen nähden, että suhteellisen paljon näki muita kulkijoita erämaassa. Ei täällä mikään ruuhka ole, mutta tuossa eilisenä päivänä taittiin laskea, että 7 venettä. No, joo. Nähtiin siinä. Toki nämä siirtymäreitit on semmosia, missä mihin kohtaan. Joo, tultiin sieltä Pahtareikäjärveltä Pätsikota järven kautta ja sitten tänne Sollamusjärven suuntaan, niin siinä kyllä tuli melojia niin kuin urakalla vastaan. Että mutta tää on varmaan niin kuin suosittu reitti kyllä. On hyvä. Ja tää on tietenkin varmaan suositumpaa aikaa tämä heinäkuun loppu, elokuun alku. Niin kyllä. Kyllä tänne on mahtunut sekaan. Ei ole tarvinnut katella toisten telttoihin leiripaikalta. Tai kyllähän se ymmärtää, että niitä muitakin menijöitä on, kun katselee näitä maisemia. Että kyllä täällä vaan komeeta seutua on. Joo. Kyllä tänne kelpaa tulla uudestaan. Kyllä. Ehkä sitä joku kerta vaikka backcraftien kanssa. Se on sitten seuraava kokeilu. Niin. Tai ihan vaan pelkällä rinkallakin. Pari kertaa jo kanootilla kokeiltu, niin vaihtelu on virkistä. Eikä siinä, vedetään lounaat huiviin ja en muuta kuin kotia kohti. Joo, tähän on hyvä päättää tämä reissu taas. No niin, kippis sille.